going. Are you okay? It's open. Yeah, sure. And when you kill the mosquitoes, please try to do it in rhythm. In rhythm. Yeah. Okay. Tähän aikaan vuodesta kuljen kuin unessa. Siinä ensimmäinen aika silmä tummessa. Hetken päästä eteenpäin, kohti uutta maata, jossa rauta sulla nopeampaa, ja kaikki on kaunista. Herätin unesta. Paina mieleen kaikki mikä olis kaikkein kalleinta. That's a rap. That's a rap. I think that's rap. Rap. This is rap.